Moro moro, se on sitten niinku blogin aika. No, mitä on tapahtunut sitten viime kerran? No toisin sanoen ei paljon mitään. Maanantai, tiistaista, keskiviikko ei oikein mitään. Torstaina mä töissä, perjantaina töissä, lauantaina töissä. Ei ku, en ollut lauantaina töissä. Ei. Kuitenkin töissä on oltu. Nyt mä oon ollut kipeänä, flunssa, iski. Mä oon nyt kipeänä pari, kolme päivää tässä ja no, ollut niin väsynyt, ettei jaksanut tehdä, vaikka mä oonkin kotona ollut vaan. Mutta sit tosiaan auto on ollut nyt vähän huollossa. Pidemmänkin aikaa nyt näyttää vaikuttavan siltä, että se saadaan jopa mahdollisesti suht nopeasti kuntoon. Pääsee vähän ajeleensa omalla autollaan. Nyt mulla on ollut laina-auto. Eikä sen koommin sen immeempää. Mutta pikemmitä puheitta. Muistakaa, että tykätä eikä peukkua ylös, alas. Kommentoikaa, mitä haluatte nähdä lisää. Ja, tai ylipäätänsä haluatte nähdä. Ja muistakaa tilata kanavaa ja nähdään ensin. Jet planes in the night sky with you, getting high in the sunrise with you.